Siis joo. Käytännössä se toimii. Siis eikö tää niinku riitä? Lähetäänkö kotiin? Ei, sun pitää hypätä ensin. Melkein vois soittaa fysiikan opettajalle, että nää on 5 litran kanistereita ja noi painot on jotain yli 6 kiloa. Että niinku tavallaan vähän yllättävää, että nää kelluu. Mitä luulet, että jos ihmisille näyttäis nää ja kertois, että me ollaan hyppyrillä hyppäämässä, niin kuinka moni arvaisi, että mitä tapahtuu? Joo. Siis sehän on vaan fysiikkaa. Jos painot heittää näin, niin siitähän tulee takaperin valtti. Onko se ihan niin? Se on just niin. Onko se niin yksinkertaisesti? Siis mun usko tämän onnistumiseen on siis niinku jotain 0 ja 100% väliltä. Ja on niin tarpeeksi, että nyt ollaan täällä. Okei, otetaan vähän hitaammin ja tarkemmin. Newtonin kolmas laki sanoi, että jos kappale A vaikuttaa kappaleeseen B jollakin voimalla, niin kappale B vaikuttaa kappaleeseen A yhtä suurella, mutta vastakkaissuuntaisella voimalla. Eli jos mä heitän painoja, niin painot heittää mua. Ja koska mä heitän painot korkealta mun pään yläpuolelta, vaikuttavat painot muhun voimalla, joka kohdistuu varsin kauas mun pyörimisakselista. Eli sillä voimalla on vipuvarsi, joten se kohdistaa muhun momentin, joka antaa mulle kulmakiihtyvyyden. Eli se saa mut pyörimään, ainakin teoriassa. Jos pohditaan sitä, että kuinka kovaa se saa mut pyörimään ja että voisiko sen avulla todella tehdä voltin, niin voidaan tsekata Newtonin toista lakia. Sen mukaan pyörimisliikkeessä pätee, että momentti on yhtä suuri kuin hitausmomentti kertaa kulmakiihtyvyys. Tämän pohjalta me voidaan päätellä Newtonin vinkit tähän temppuun. Hyppää isosta hyppyristä, ota isot painot, heitä ne korkealta, saata heitto pitkälle ja ota tiukka kerä. Näillä vinkeillä saattaa ehkä olla mahdollista tehdä takaperivoltti heittämällä painoja ilmassa. Eikö? Kokeilla. Miten Juho kävi? Paino meni pohjaan. Kanisteri ei tuonut sitä ylös. Se varmaan jäi siis jumiin pohjaan ja sukellellaan. Ois kiva löytää se. Sun voin kertoa tässä vaiheessa, että ne ei oo mun käsipainot. Sait sä luvan lainata niitä? Sain. Aika ässä. Voi veljet! Aikamoinen sukellus, täytyy sanoa siis. Tää puku kelluttaa ihan sikana. Mä niinku kauhean vaan, että mä pääsisin pohjaan. Siellä näkyy joku sumeen asia ja sitten pikkuhiljaa rupas yltää, että se on tää. Onneksi löytyy. Onko sulla lisää näitä pönttöjä? Kai meidän pitää siihen joku pönttö vielä lisätä ehkä. Täytyy sanoa, että nokalla niin lähti ehkä ihan vähän käsistä, että kyllä ne painot tuntuu aika painavilta. Mutta on hauska olo jotenkin olla siellä ilmassa, että mulla on nää kädessä. Ihan kuin jotenkin valtaa. Mutta eikö se ole tarkoituskin tavallaan, että ne lähtee käsistä? Kyllä mua täytyy sanoa, että ihan vähän kuumottaa. Kai se olisi vaan aika testaa. Niin kuin oikeesti heittää niitä painoja. Aika crazyä. Toi oli niinku se. Tavallaan sairaan hyvä, mutta oli aika pelottavaa. Siis mä tulin tän päälle. Mähän tuun punttien päälle alas, mikä on tavallaan vähän huolestuttavaa, mutta niin jos kuvitellaan, että se on talvella länti, niin se, että siellä on painoja läntissä, niin on vähän silleen... Niin, se on tavallaan sitä talviajan murheita sitten. Ihan en vielä tiedä, mikä siihen ratkaisu vai onko mikään, mutta... Olisi hyvä heittää ne painot vähän sivulle, mutta se on taas jotenkin ylimääräinen asia miettiä siinä vaiheessa.
Niin pehmonen lumi, että se uppoo se puntti sinne. No siis se olisi tavallaan, että jos puntti uppoo, mutta ihminen ei. Kemiallinen erottelu, voisiko sanoa? Freestyle hiihdon MacGyver. Siis voiko niinku loppujen lopuksi nerokkaampaa systeemiä olla? Tiedätkö, kun noi harjakset pitää naru tuolla paikallaan ja kun nappaa, niin ne harjakset antaa periksi ja tää lähtee tonne mukaan. Täältä kun tulee, niin... Pitäisikö koittaa tätä härveliä? Lisää voimia ja vastavoimia. Täällä taas. Lokakuu 16. Hyvältä näyttää. Tämän päivän agenda on kokeilla vielä, kun ei ole kaikkea kokeiltu. Rehellinen! Voi veljet! Älä muuta sano! Vitsi! Se on tää päivä tässä. Saatimme jotain aika. Saatimme jotain. Oli vieläkin vähän semmoinen, että vielä vähän. Mutta tänään tuli kyllä oikeasti kylmä, niin en tiedä tarkenneeko sitä enää hirveästi tulla. Kyllä tässä pikkuhiljaa joutuu mennä lumelle.